valokuvaamisesta ja valokuvaamisen maailmasta sen verran, että itse aikanaan kun olet tullut valokuvausalalle, niin oli 90-lukua analogista aikaa, oli filmit muuta kaikkea. Ja aikanaan kun mä lähdin töihin valokuvausliikkeeseen ja muutenkin opiskelemaan valokuvausta, niin 90-luvun loppupuolella alkoi tulla tämä digikameran murros. Ja nyt kun ollaan päästy tänne 2017 vuoteen, niin nykyään ihmiset taas tarvitsee palveluita valokuvausalalta. Nykyään palvellaan paljon kännykkäkuvaajia, videokuvaajia. Että meillä on edelleen filminkehityspalvelut ihan sen takia, että saadaan tarjottua tarvittaessa myös tunnin palveluna perinteinen analoginen filminkehitys. Et kun ennen fotoliikkeestä sai vaan niitä filminkehityspalveluita ja muuta, nykyään kaikenlaista muuta tullut. Siellä on kortteja myydään paljon, postikortteja, tehdään erilaisia jätteitä, valokuvatuotteita.